Moi! Tässä videossa mä opetan sulle, miten sä voit esitellä itsesi suomeksi ja luonnollisesti. Sä oot varmaan nähnyt suomen kielen tekstikirjassa seuraavan dialogin. Hei, minun nimeni on Emmi. Mikä sinun nimesi on? Ja sitten toinen vastaa, minun nimeni on Jari. Mutta tämä on yleiskieltä, jota suomalaiset ei yleensä puhu. Ja on hyvä tietää, miten sä voit esitellä itsesi myös puhekielellä ja vähän lyhyemmin. Tässä on yksi esimerkki. Moi, mä oon Emmi. Tai mun nimi on Emmi. Ja yleensä tässä vaiheessa kätellään ja kaveri kertoo oman nimensä esimerkiksi näin. Jari. Ei ole siis pakko sanoa mä oon tai minun nimeni on tai mun nimi on. Jos suomalaisessa kulttuurissa kaksi ihmistä kättelee, niin on tosi normaalia ja luonnollista, että sanotaan vain oma nimi. Emmi. Niin kuin varmasti monessa muussakin kulttuurissa ja kielessä. Jos käy niin, että se toinen ihminen ei sano omaa nimeään, sä voit kysyä häneltä, mikä sun nimi on? Joskus se toinen ei välttämättä kuule sun nimeä ensimmäisellä kerralla, tai ehkä sun nimi on vaikea lausua. Silloin joku saattaa kysyä sulta, mikä sun nimi olikaan? Ja tämä tarkoittaa, what was your name again? Se on tosi hyödyllinen lause. Nyt sä tiedät, miten sä voit esitellä itsesi puhekielellä suomeksi. Jos tykkäsit tästä videosta, paina tykkää ja tilaa ihmeessä mun kanava, jos sä haluat oppia lisää suomen kieltä. Moikka!